Tässä videossa mä tuun näyttämään teille tämmösen uuden helpon tavan päästä joka ikisen vihollisen boksiin ensimmäisellä yrityksellä. Pieni tämmönen glitchi-taktiikka ehkä, jos tälleen voi sanoa. Sekä kanssa mä tuun näyttämään tätä upouta starter-packia, joka tuli aikaisemmin tänään tähän Fortniteen. Muistakaa ihmeessä, kun meette Fortniteen, checkata, onko tää mun supportikoodia vielä täällä itemshopissa. Jos ei oo, pistä ihmeessä, vaikka et mitä ostaiskaan, niin pistä ihmeessä tuota koodia. Ja kanssa, kun oot pistänyt koodia tänne shoppiin, kommentoi näin kommentteihin sun epic-nime. Mä tuun tuttuun tapaan lisää tyyppejä tähän mun kaverilistalle. Mut hei, toivottavasti tykkäätte tästä itse videosta. Pistäkää tosiaan tykkäys, jos vielä et ole pistänyt. Ja nähdään ensi kerrallaan. Upous starter pack on tullut Fortniteen. Pistäkää ihmeessä näin kommentteihin, mitä mieltä oikein ootte tästä ykkösestä kymppiä. Ja koitaa on, että tässä samalla saada jonkinnäköinen voitto. Mun mielestä tää on ihan mukavan näköinen. Tää ehkä se olisi se kaikista paras starter pack, mitä meillä ikinä tullut tää Fortniteen. Mutta tää semmonen mukavan näköinen kuitenkin. Maksaa tosiaankin sen 4 euroa. Eli vähän halvempia nää starter packitkin on nykyään, mitä nää on joskus aikoinaan ollut. Mutta tässä tosiaankin tulee tänne skinin lisäksi tää backblingi sekä kanssa pikaksi, jota mulla nyt ei ole käytössä. Ja se tuttu, normaali 600 V-buksia kanssa. Et niinku 4 euroa hintaan tää niinku, siis aha, tää nyt kannattavampi ostaa kuin jotain näitä V-buksia tälleen muuten, vaikka se 1000 V-buksia, mikä maksaa sen 8 euroa. Että niinku kyllähän tässä niinku silleen säästää tota rahaa, että näitä starter packit on aina semmosia ihan hyviä ostaa. Varsinkin jos on just tää puuttunut jonkin verran näitä V-buksia tästä Battle Passista, jos sitä meinaa ostaa, niin sen takia on ihan hyvä, että nää starter packit aina tulee uuden seasonin ekon kokonaisen viikon aikana tähän Fortniteen. Miten nää kaikki oikein täällä vetelee? Ah, oma vissi kans ottaa vähän sen toho. Hyjettä! Kuinka vaan nää niinku koittaa suonaroida? Hyvä. Onneksi ammuttiin toi vähän se ehkä läpi tosta, nimittäin ei olisi välttämättä halunnut tänne tolle jäädä, mutta tässä tulee heti lisää uutta. No niin, ei siinä sitten, hengissä ollaan. Tosiaan, olisitte pistänyt äsken vielä kommenttia, mitä mieltä olette ykkösestä kymppiä tässä starter packissa, niin pistäkää nyt viimeistään. Mutta ihan semmonen kiva, ehkä mä antaisin joku ykkösestä kymppiä jonkun 7 tälle, että on tosiaan ollut vähän hienompiakin. Mutta ehdottomasti ei missään nimessä mikään rumin starter packi kuitenkaan, ihan semmonen menevä. Okei. Okay. Onks tää se sama kuka oli äsken? Tämä jotenkin vähän se epäilen. Mä myönnän. Okei, tää kaveri vissi ennenkin pelannut. Siis onaks tää oma? Onks tää puhelinpelaaja? Minkä tyyppinen kaveri? Siis onko tää puhelinpelaaja täällä? Okei. Mistä tää kaveri tän on kränkänny? Me kyllä mennään. Mä en oo jäämässä toho. Mulla on niinku 0 raksan, mutta me mennään kyllä niin hakemaan joltain viholliselta. Ainakin yrittämään. Mistä täällä olis kavereita? Täällä on ainakin vähän buildailtu. Tossa. No, onks nää... Joo, nää on vihollisia. Vastakkain. No niin, tästä vaan HG-helle ja... Kaveri varmaan vähän sen miettii, että mistä tää oikein just tää tuli.
Mä myönnän. Hyvä. No niin, kyllä tää tästä. Ja boom. Kyllä nyt te kelpaa olla. Kattokaa nää raksat nytte. Vielä kun päästään tähän alueelle. Sanotaan, että ei toi kaveri vissiin hirveästi pistänyt vastaan. Mitä vitsii. Tää jetpack menee ihan kivasti tälle starterpackille. Ei nyt huono. Mennään tällä vaan. Vähän sen lisää vielä raksaa. En tiedä pildaaks tää mun oma oikein, et kannattaako sille pudottaa paljon, mutta pudotetaan nyt jonkin verran. Oli ihan vertti pusku tuolla kyllä tosiaan. Starter pack skinny. Ihan jeba. Me otetaan vielä tää voitto tästä kanssa, luonnollisesti otetaan. Katsotaan jos tästä tulisi toinen rittikala vaikka kelpais. Ai pahus. Ehkä mä otan nää kalat tohon vaan. Olkoon. Ja seuraavia vihuja kohti. Täällä on enää 9 vihua jäljellä, ettei oo ihan hirveen paljon. Onks täällä vielä vihu? On. Annappa toho. Se just tää käänty kanssa. Onks se tonne vuoren päälle? Joo vissiin. Toi jäi. Moi pahus. Miten toi muka osu muhun? Mä voisin vannoa, että mä olin tässä seinän toisella puolella jo. En vissi ollut tän mukaan. Kaveri hyppäs. Mun tappo. Helppo. Tuossa on termalkala, mutta mä nyt varmaan sitä ehkä jää ihan ottamaan. Nää vihut ehkä vähän koittaa holdata meitä, mutta me ollaan tässä alueella. Mulla on niin paljon tätä raksaa, että ei paljon kyllä paina. Plus mä ammun tiukkaa tällä snipulla. Onko se kaveri tässä kanssa? Mitä tää? Mitä sä teet? Kattokaa tää. Tuo on kyllä OP boksaus, boksiin menemistekniikka. Myöntäkää vaan. Tästä sitten vähän se HP nopeasti ja me ollaan ihan mukavissa. Ja tää on vissiin bädän uudelleen. Eli tällä snipulla tosiaan pystyy menemään tohon boksiin tällä sen meleiskulla. Sen pikaksi ominaisuudella. Voitais mennä ottaa tääkin vihollinen vaikka. Kas tuolla pääsee tolleen juoksemaan vähän se nopeammin. Mitä sä teet? Voisko tää kaveri niinku boksata, en pysty vetämään ton... No, se vissiin kuoli. Tuolla AK ja... Mä käyn hakemassa. Ja toivottavasti tää ei tuu kostautumaan. Onneksi täällä pääsee vähän nopeammin, mutta kyllä tommonen takki nyt aina käydään talteen ottamassa. Täällä on enää 2 vihua jäljellä. Tuolla on muuten slurppirekka. Tässä on vihollinen. Eikä se tuo puskaa. Jäi näköjään. Ja se kaverikin on tossa. Venää, mä koitan vetää tällä boksitakulla kyllä. Vitsin vihu, kun jää tänne stormiin. Tää kaveri kuolee. Mun on pakko käydä hakemassa tää. Okei. Mun ehkä ei olisi pitänyt tehdä tota.
Okei, kräkättynä. Koitettiin ottaa vähän näytestyyliin, jäi yksi HP jäljelle. Okei. No niin, boksaa vaan. Okei, toi tolleenkin. Toi pikaksi vetää tossa 45 damagea. Otetaan nyt takataskuun, hyvä. Ja sitten me on pistänyt tykkäystä, niin pistäkää ihmeessä uusi starter pack ja pieni tommonen boksi exploitti tohon kanssa, että minkä näköistä oikein, miten pääsee vihollisen boksiaineen ekalle. Eli pistää tuon seinän pehmoselle, sitten menee vaan sillä melee jutulla ineen ja bum, saat aina joka kerta instanne tuolla boksissa, koska teleporttaa sinne ineen. Muuten, jos et ole tänään pistänyt vielä tuolla koodia tuon shoppiin, käykää pistämässä koodi karkeen päässä näkyään, kun jengi sitä koodia sitten käy laittamassa koodi karkeen päässä Fortnite shoppiin, vaikka mitä ostaisikaan, käy mielessä laittamassa kommentoinen kommentteja sunne pikmeen. Kiitos katsoit teille, kyllä kerrallaan, moikka!